Oho, tähän tuli jo vittu. Mä ottaa musta noin, että ei voi olla. Kerrankin osu saatana Venge bossi. Kerrankin osu spessu taas. Katoppa perkele, mullakin olisi. Mä en osunut. No mun osu 44. Mä oon ykkönen sinne. Otanko mä vielä tästä tapoa mitään? Kyllä. Hyvin todennäköisesti mä en osannut oikein mitään. Ei vittu, nyt ne tuli mulle. Ei oo kuin tulle, sulle ne tuli. Kato saarta. Oho! Anna tää. Hehehe. Mä käyn kusella. Yes.